Jatka vaan, Mika. Kuka tekin? Ei tuo. Mika! Hyvä! Katso tulee iloiseksi. Ylpeä lapsesta. No ei, en mä tuu niin varma kipee, voi vittu. Onks siinä Mika strippa osa 2? Se on 3 osa. Onks siellä osa 2? On, eilen tuli. Aha. No, osa 3 sitten. Tilaajien spesiaali. 1000 tilaa spesiaali. Me sielläkään kyllä on tarpeeksi. Jos sä Mikko meet vähän, niin mä tunnen. Niin vois olla vähän semmoista riskiä peliin. Mitä sun mukava jää tuolla? Mikko puolustusta vähän. Stabiilikamera. Ui. Noni siinä. Hyppy. Noni toinen. Sitten kolmas. Kolmas vielä. Okei, neljäs. Neljäs on taikanumero. No. Se on liian tämmöset tehtävät. Se on semmonen niinku... Se on ollut tän Mika videolle. Joo, Mika videolle myös. Noni. No niin, eteenpäin vaan. Ei siellä ole mitään vettä. No niin, nyt mennään merelle päin. Tuntuu. Oi, oi, oi. Kiitos kun katsoit. Oliko se enää päällä? On päällä. Okay. Tää oli se.